party come alive. No niin, sällit, terve. Olette eilen tullut kisamestoille ja kertokaas vähän, minkälainen meininki siellä oli. Edu aloittaa. Aivan. Meininki on hyvä. Kampella on paljon. On ihan hyvän kokosta. Näkyvyys todella hyvä. Ja usko on kova, että kala tulee saamaan. Vähän saisi tuulla. Olisi siikatouhi varmaan enemmän, mutta siellä oli jotain pilkkukaloja ollut ja... Joo, menee eilen 5 taimut ja 1,5 kiloa oli vähän aika kiinni, tai siihen. Ai saatana. Yhden ison loppukalan näin, mutta siihen ei ole mitään chanssi päästä alkuun. Okei. Okay. Eli kohtuu hyvä pössis. Joo, kampelaa ja tiikkari mä näin yhden ja eilen ja kyllä siellä kampelaa vaan. Se on 15 kampelaa täyteen sit ja... Toita vähän rupes tuulemaan, niin sais noin tuiviikin kaloja varmaan vähän helppoa. Kyllä. Meillä näki yhdellä dyykillä niin joku 5 kisakokoista kampella, et se on hyvin. Huhhuh. Semmonen 15 minuutin puhde siihen ja 2 kikkaa. Kyllä. Selkeä. Hell no. Tällaiset siis Hangon ennakkoasetelma. Katsotaan uudestaan sit kisan jälkeen, mitkä fiilit. Näin me tehdään. Yrittää hukuttaa. Itku parku. Kiitoksia. Jag vet att jag inte varit så lätt att leva med. Också jag och då att bli fel. Men jag vet att då this is the Hanko Archipelago. We're about 3 kilometers west of the city of Hanko, and we have this huge area with all these small islands scattered all over it, and we're here gathered for a spearfishing competition. First one for 2011, so people are quite worked up about it and ready to go. We're expected to have quite a bit of flatfish, and now the wind is picking up, which is good, because earlier there was no wind and that's quite bad for other fish. The flatfish will be there, but free swimming fish like whitefish and eide and bream, these guys are coming to the shore when the wind hits it. So this is looking pretty good. Tuulee tuolta. Nyt pitää olla sellaisia paikkoja, mihin tuo vesi nyt vähän pakkautuu. Eli nyt mitä jätkä lähtee nyt tonne, missä tuuli tulee, tuolla on nyt tuo kylmä ulkomeri. Eli tästä oikeastaan niin kuin tonne päin. Mihin tahansa nyt jatkan. Tässä on hiekkapohjaa tässä tämän saaren ja kaikkien edellisellinen luotojen välissä. Että kiitos. Siinä vaan pää veteen. Kampela on semmos 4. ja 7. metrissä. Että heti kun löytää hiekkapohjaa, silloin kun on ihan levää, niin
siinä ei oo. Heti kun sä näet pinnastakin, voi nyt nähdä semmoista vaaleet läkiä. Niin sinne vaan naama pohjaa. Eli ihan tästä niinku, helvet hyvät alueet on tästä vaan niinku joka puolelle tätä Dödörin saarta. Sitten kaikki noi tuolla Dödörin rannassa, niin siellä voi olla nokkahaukia. Ja niin kun ymmärrät, että se lämmin vesi nyt pakkautuu sinne, niin siellä kannattaa pyöriä. Sinne toiselle puolelle saata, se on syväreuna, sinne ei kannata niin hirveesti lähteä. Eli tästä vaan oikeastaan lähtee uimaan ihan rauhassa tonne päin. Ja tässä on semmoista syvyyttä 7-4 metriä koko tää väli. Sit vaan kun löytää hiekkapohjaa, niin sit pitää vaan tehdä sen eteen duunia. Siellä sitä kampelaa niin kuin on, ihan rauhassa vaan. Ja ne on aika semmoisia, että kyllä kannattaa ampua, mutta kyllä niitä voi tökästäkin, ettei välttämättä tarvi. Ja tosiaan, niin ei tässä oikeastaan mitään sen ihmeempää. Mutta toi on vaan hyvä kans toi, koko toi Dödörin ranta aika matalaa, niin siellä kannattaa pyöriä. Sit tossa missä on toi veneen takana, näet tuolla on tommoset häröilyä. Siellä on paljon tommosia pikkuluotoja, tommosia niinku lahtia, niin siellä kannattaa kans vähän uida. Mutta ehdottomasti tästä vaan niinku lähtee vaan pumppaan, jos tuo Mannen vene on, niin jos teidän ympärilläkin on hyvää hiekkapohjaa. Ja kampelot kyllä näkee ihan näkyy. Mitä sieltä tuli? Vähän sen tässä näki jotain, ettei tarvinnut ihan tyhjin käsin tulla. No niin. Kello on 3, miekainen loppu. Viideltä, 2 tuntia on aikaa vielä. Suoraan käteen vastaan, iso piikkari. Mä arvasin siinä vaiheessa, että vittu, että kisapäivä menee perseelle. Se on, niinku, se on pikkasen rianaamista jo, että tulee paljon isompi kuin nää yhteen, saatana. Niin piikkari ui, kato hiljaa. Ja mä pistin käden tällä, niin se on suoraan käteen. Hetkinen, kato, tulee niinku tuolla pyssyy ollenkaan. En mä jää pyssyjä tarvitse, kankkilankolla. Taas siellä on poiju tuo vene vieressä. Mikä se kaksikin? No niin, siinä. Iltapala. No niin, niin säälittävän pieni. No niin, nopeat kommentit. Kalaa vähän ja aina vasta virta, mihin me menin. Se on aina. Ja sieltä tulee paraisten kauhu. Nyt on Teemu kaikki annettu ja vähän päälle. Vittu. No niin. Pääsit rantaan sentäs. Jaksoit raahata kaikki kampelat? Häh? Jaksoit kaikki kampelat tuoda? Kyllä mä jotain toin. En mä tiedä, onko niistä mikään mitään. Mäkin sain yhden piikkarin jo. Saitko? Joo.
Se tuli tänne rantaan ja sitten sitä. Kyllä. Mä toivoisin, että sulla kävi jälkeenpäin saa on. Jotaisen tän kolme. Mitä kaloja on? Tyhjä järvi. On täällä vaikka kuinka paljon. Oliko? Me on, on. Eikö löytänyt? En mäkään löytänyt, mutta ei se mitään, kyllä joku löysi. Joo. Kyllä täällä paljon. Mene hakemaan, vielä kerkii. Ei vain enää. Mä ajat, jos nyt yks oli teille semmonen hyväksyttävä mittainen. Se olisi ihan jees. Onks tää kisavittainen kohta? Siitä heti fiilikset tuoreeltaan. Jalat sattuu. Aina sama juttu. Jalat paskana joka viikolla. Mitä? Aina sama juttu. Jalat paskana joka viikolla. Puoleen vuotta. Aika trooppista siellä. Kato siellä. Siellä on isoja. Onks noin isoja? On. Ihan hyvä meininki. Ei tullu ihan vittuas täyteen. Bonarit tuli aina. Niin. Kato siellä on säynävä ja... Joo, ja sit on hyvä piikkikampela. Oho, jumala. Kato, kato, jumala. Mitä se on tullut? Tätä pitää tulla ihan tähän kattomaan. Noniin. Ei muuta kerrottavaa jälkipuolta. Ihan nättei oli. Yhden kerran näin kaksi yhtä aikaa ja sitten oli kaksi. Noniin, miltä nyt tuntuu? Hyvä. Ja väsyttää. Täällä vale. Oikeastaan vituttaa. Oli varmaan siinä paikkoja. Jumala, jäädään noita kampeloita koko... Kuinka noin vähän on noita iso siikahauku. No mun pari nokkahauku. Pieni kampelo, että noilla on paljon isompi tuolla. Ei se mitään, toi on räävitös, siellä on yks säynä. Hyvä Erik, tää mestari on mestari. Hei, kyllä ohjattaa taakin johonkin järkevää mestaa ja ruvetaan paljon kamaa sisään. Hei, nyt ei pysty sit kyllä hyväksyä sitä saalista, ellei sitä näytetä. Ei, mulla on tää tota... Kato, nokkis. Kolme nokkis. Kato. Kolme vai? Kyllä. Hyvä. Noniin, otetaan siitä kommentit. Kampelaahan sieltä sai ottaa. Pientä oli vaan. 27 maalis. Noniin. Ja nopeet kommentit vielä. Ihan jees. Mitä muuta? Onks siikaa? On mulla yksi. Oi. Mut jengi täydet koko ajan. Oikein täydet.
Mitä sullakin? Jengil täydet kampilla. Kaikki. Aika monella. Mitä lisäkaloja? Puuttuu pyrstö. Paljon? Kilo 70. Joo. Ja 3 kertaa, 100 kertaa enemmän paino. 2, 3. Tuorumme väsynyt, kun olisi hampuni paljon. Tuolla iisisti läpi. 4, 5. 6. Kaikki on. Joku laskee vai? 8 kautta. Mutta ei mun nimi on tässä missään. Ai jo pohjat lukee tässä. Dögeres kuppi 2011 on pidetty ja hienoa, että oli uusia miehiä niin monta paikalla ja toivottavasti näkee naamat uudestaankin ensi viikonloppuna jo. Voittaja pistein 215. Kim Jaatinen kaveri. Jäädään tähän. 2-3 saa. Ole hyvä. Kiitos. Joo. Yes! Toinen. Pisteen 185. Mikä tää? Niklas Saari, Team Kalle. Oi, Mänikkö! Hyvä duuni, jatkaa. Mitä nää on? Mitä nää on? Ota se kohta, eikä kysele. Kaikulle hyvä juttu. Mikä? Ota se laatikko sitten. Tuo vai? Kolmas. Samoin pistein. 20 grammaa pienemmällä kokonaissaalilla. Jukka Levonen, Rauhanveden. Tänne soi tulee. Hirveeltä on tästä. Hei, vaihtorahan tää. Odot, jääkää siihen. Hei, sinne kotoa, taake miettiä, no vähän turhaa kauan. En mä siihen kuulu. Ei. Taake mukaan. Taake sinne messiin nyt perin. Kuvaa taake mukaan. Vanha ei. Mä oon sisään, mä oon kuvan. Eläkeläinen kukkuu. Tällä käsketti ottamaan. Yläosa tonne. Mä en saanut niitä taivanista tyttöjä tänne Tarjolle, mä taavallin. Okei, katso kameraa. Mennään. Hyvä. Ees. No, pieni hetki vielä voittaa pysy siinä. Ja, kaikki tietää Taake ja vuoden päästä eläkkeelle ja rauhoittaa työtahtia ja muutenkin ottaa vähän istiin. Sukelluskalasta, että haluan kiittää Taakea ja Taaken perhettä. Meillä oli 4 jätkää Taaken luona yötä ja he teki ruuat ja kaikki ja hoitaa nämä venet pilkkahintaan näin. Niin Taakelle vähän muistia asiaa. Ole hyvä. Muista alkuillasta, älä loppuun. Päätä Kekkeläni vielä. Ja jätettiin pelijätettä pari kuvaa ja teettä Taakelle vähän. No niin. Meinas tappa mun vuosi aiemmin, jos mä tätä nyt juo pois. Taake on luonut Jesalakia eläkkeelle vuoden päästä. Niin. Jos pysyy hengissä. Niin. Se on hengissä pysyminen. Kiitoksia, kiitos.